Tervetuloa hyvät katsojat tänne Kaksleiviön uutuuttaan kiiltävään keilailukeskukseen. Tämähän on osa Kreivi Brad Sjöblomin rahoittamaa vapaa-ajan konsernia. Urheiluvalmentaja Raimo Vormisto valmistautuu tulevaan keilailukauteen yhdessä suojattinsa Timo Silakan kanssa. Mutta miksi juuri keilailu? No miksi ei? Perkulle me on runtattu vuosikaudet kaiken näköistä spurttailuttua juoksuraloilla ja muuta, niin yhtään ainutta palkintoa ei enää missään. Pari alapakkalusikkaa ja nekin on molemmat käytössä, niin tää telkkarista kattelin, niin tämähän on aika perkuleen helppoa, niin noin ei tarvi mitään fyysistä kuntoa eikä näistä nopeutta eikä mitään. Sen kun tykin kuulaa kierittää tuossa parketilla, niin se on siinä. Kyllähän keilailu kuitenkin yhtä kaikki on melko vaativa urheilulaji. Mitkä ovat keilaajan tärkeimmät ominaisuudet? No keskivartalossa saisi aika mukavasti olla tuota massaa, että me onkin Silan kanssa ryypiskelty tässä puoli vuotta aika tehokkaasti. Että noin. Mä tein semmosen pienen sparrausvirheen, mä rupesin väkeviä juottaan tolle, niin ei meinattu löytää koko halle. Tuo seurahuoneella oli 10 keilaa pöyrsi. Mitkä ovat Timon omat tuntemukset? No niin poika. Tää on keilapallo, tää painaa aika perkuleesti. Tähän on porattu tämmösiä jotain reikiäkin, mä tiedän, onko tää joku ilmastoitu malli. Justiin on. Ei mitään. Tätä vieritä tonne noin ja kalikat noin. Siitä vaan. Sulla taitaa perkulle taas olla vähän jotain motivaatiovaikeuksia. Kuvittelen näistä, tuolla on jonkun semmosen pärstä, jonka sä haluaisit totaalisesti murjoa. Eiköhän onnistu. Siitä vaan. Juman kautta toi kaveri on kyllä kun partavee. Ei muuta kuin ohrapirtelöä naamaa. Lippe? Joo? Onks kaikki okei? Joo, okei. Okei.